Joo, eli täällä Amusan haastattelussa Mika Eertuvaara Gloriassa 1001 euroa kiertojen ensimmäisen keikan jälkeen. Ja millainen ilta oli? Se oli musta tosi hyvä. Siellä oli aika rauhaisen, mutta lämmin henki ainakin mun keikan osalta. Et se aiheutti vähän niinku haasteita siihen, että sitten lähti edelleen tapahtuma lähti pois jaloista ja yleisö pääsi sisään vasta 5 vaille. Ja siinä oli vähän semmoista rauhattomuutta siinä alussa, mutta siis mun mielestä ihan hyvä. Joo, no miten sä päädyit keikkailemaan nimenomaan Alin kanssa? No me ollaan Alin kanssa kyllä pyöritelty tämmöstä niin kuin jo pari vuotta. Ja tää tilaisuus tuli vähän niin kuin erinäisten asioiden summana. Että jotkut niin kuin tietyt asiat peruuntui ja sitten asiat luoksetteli kohille ja sitten tähän päädyttiin sitten jossain vaiheessa. Joo, no miten sitten kuvailisit teidän komiikkaa, että onko teissä jotain samankaltaista vai onko tämä kiertoja niinku tarjolla kaksi täysin erilaista kokemusta? No kyllä mä voisin sanoa, että aika lailla kaksi erilaista kokemusta ja maailmaa. Jos jotain samaa on, niin meillä molemmilla on, kun sille päälle satutaan, niin aika iso energia. Joo. Se on varmaan se, jos jotain yhdistää, mutta kyllä mulla on aika lailla niin kuin kaksi eri tyylilaji edustaa, mutta erilaista komikkoa. Joo, no siirrytään puhumaan enemmän susta sitten, niin kuinka monta keikkaa sulla on plakkarissa? Jossain luki 3000 ja jossain taisi olla 2. Mulla ei oikeasti hajuakaan. Mulla ei mitään hajua. Mä en ole ikinä laskenut keikkoa. Mulla keväällä tulee 19 vuotta ensimmäisestä keikasta. Tosi ehkä 2 vuotta siitä tuli keikkaa tuli vähän vähemmän, mutta sitten kiihtyvällä tahdilla. Mitäkään se olisi? Paljon, jos on 50 vuotta, 100 vuotta. Aika paljon. Okei. No sitten sä aloit vetää stand-upia ennen kuin siitä tuli Suomessa eräänlaista valtavirtaa, niin miten sä kuvailisit tämän lajin vaiheita Suomessa? No alussa mä tein sen sekan keikan 98 keväällä. Wow. Silloinhan ei ollut niinku, ei ollut mitään tietoa, ei ollut mitään periaatteessa. Ei ollut klubeja. Ainoa mikä oli Hämeenlinnassa oli kerran kuussa klubi silloin vapahtuvan se suokkaa ja perustana. No ehkä sanotaan, se oli niinku sitä niinku yleisön ja meidän kouluttamista myöskin. Tai silloin alussa ensimmäistä sanotaan 5 vuotta vähintään, niin se oli lähinnä sitä, että yritettiin todistaa, että suomalainen stand-up voi oikeasti toimia, joka niinku on johtanut niinku tyylisesti myös monet alkuajan koonikot, niin se piti oikeasti, meidän piti joka keikalla lunastaa itsemme, mutta myös laji, mikä aiheutti tietyt paineet ja tietyt vaatimukset niille keikoille. Nykyään jos sä epäonnistut, niin ei kukaan haukku stand-upia välttämättä, koska on niin paljon koonikkoja ja se on tullut jäädäkseen Suomeen. Se oli se isoin asia siinä mun mielestä. Joo. Okei, no miten sitten aikanaan itse ajauduit stand-upin pariin? No, kyllä mä olisin varmaan alkanut sitä tekemään, jos sitä olisi ollut Suomessa. Kyllä mä sain kiinnosti, niin kun katsoin ensimmäinen kosketus, oli varmaan niin kuin Eddie Murphyn Raw, niin kuin kaikilla tosi monilla muillakin tuli filmintiltä. Ja mutta sit mä aloin tekemään teatteria, pääsin teatterikouluun Tampereelle, niin siellä kun mä olin, niin mä kävin kattoon Lontoossa stand-upia, ostin Robin Williamsin THS:n ja sitten asiat johti toisena, tein silloin ensimmäisen keikkan ja siitä se oikeastaan sitten lähti. Joo. No milloin sä viimeksi oot jäätynyt keikalla tai onko sulla ollut pahojakin lavakuolemia näiden vuosien aikana? On tosi paljon. Mutta ei viime aikoina niin paljon, ne lavakuolemisen taso, niin ne on totaalisia lavakuolemia. Tietää periaatteessa, tietää sen, että jonkinnäköinen ammattitaito on kehittynyt, niin ei se siitä ehkä ei jäädy niin kovasti. Sitten on jollain olosuhteista tai jossain. Viimeksi jollain firman keikalla mä oon kyllä jäätynyt aika pahasti. En niin pahasti kuin alkuaikoina, koska nykyään on niin kuin työkaluja, miten sen niin kuin, selvittää, miten siihen suhtautuu. Joo, no sitten mä oon kysynyt monelta komikolta, ehtiikö lavalta havainnoida tämmöisiä yksittäisiä yleisön jäseniä, jos joku ei vaikka naura tai joo. Kiinnittääkö tämmöisiä huomiota? Joo, jos joku ei naura, niin sä kiinnität, sä vaikka tossa nauraa ja sit siinä on yksi ihminen, joka koko setin aikana nauraa, niin se on aika oikeasti ärsyttää se ja sit sä olet, niin se niinku
aina kiinnittää se yhteen huomioon, joka ei enää. Joo, okei. No, sitten sä oot myös käsikirjoittaja, ohjaaja, näyttelijä ja basistikin vielä, niin kertoisitko hieman näistä rooleista stand-upin ulkopuolella? No tällä hetkellä varmaan isoin on tuo teatteriohjaus on mun tämänhetkinen toinen leipätyö. Ja nyt just on ensi iltaa Tampereella semmoisen kuin näytelmä, joka menee pieleen. Siis ihan, se on brittiläinen uusi komedia. Siis komediaohjaaja on se toinen ammatti. Käsikirjoittaminen on varmasti tulossa tässä. Näin mä pyörittelen koko ajan komediaideoita ja nimenomaan just teatterilavalle. Et se on ihan selkeästi se, mihin haluaa suuntautua niin kuin enemmän tulevaisuudessa. Joo. Ja basisti on sen komediassin mukana. Niin okei. Kiva, että tulet mukaan. Kuinka paljon sä oot näytellyt sitten? No joo, nyt viimeiseen 3 vuoteen mä en ole teatterilavalla ollut. Paitsi viikko sitten, kun meillä oli tämän uuden jutun ensi ilta, niin kenraalissa yksi näyttely oli sairasta ja paikkasin hänen roolinsa. Mutta kyllä mä haluaisin, mun unelmahan on, olisi tehdä komediaa TV, joko komediasarja tai sketsejä tai sitten. Se on se mun ensi rakkauskomedia, mutta se on jotenkin jäänyt saavuttamatta. Et se on semmoinen, niin kuin, mikä olisi vielä semmoinen, niin kuin, olisi oikeasti kiva tehdä. Kyllä mä haluan näytellä, mutta ei ole vaan nyt sattunut semmoisia sopivia tarjouksia vastaan. Joo, no ehkä tähän vähän liittyenkin, niin sä isännöit ensi kuussa 4. alkavaa stand-up-nimistä ohjelmaa. Ne on kuvattu niin samassa tilassa kuin tää. Aha, okei. Okay. No kerro vähän lisää tästä, mitä on odotettavissa. No siellä on 9 jaksoa muistaakseni, jossa itse olen jokaisessa jaksossa MC. Ja mä teen joka jaksoa sen, enkään pitkiä on 5-10 minuuttia ehkä joka jakso. Sitten joka jaksossa on 3 koomikkoa minun lisäksi. 2 vähän lyhkäisempää settiä ja 1 pidempi. Eli paljon tekee 3 kertaa 9, mitä se on 27 koomikkoa minun lisäksi. Ne on aika hyvä kattaus. Ja mun mielestä mä itse myös leikkasin. Olin siis tuottamassa sitä siinä mielessä, tai olin yksi tuottajista, ja sitten mä leikkasin, jos koomikko tekee 15 minuutin setiä, hänet pitää tulla lähetykseen 8, niin koomikon kanssa yhdessä niin vuorovaikutuksessa leikkasin, mitkä materiaalit siinä tulee. Mä olin silleen mukana siinä. Joo. Leikkaattossa ja muussa. Joo, tämähän on aika iso projekti. Tämmöistä ei varmaan hirveästi Suomessa tehtykään. Ei tossa mittakaavassa, eikä noin niin kuin stand-up-vetoisesti. Että oikeasti niin kuin mietitte, niin miten stand-up näyttäytyisi parhaimpana ja miten ne leikkataan ne setit. Joo. Varmaan jo. Joo, no sit muutama kysymys vielä. Kuinka suuri osa huumorilla on sun elämässä? No se on ollut mulla aina selviytymiskeino ja todella iso. Ja kaikki sankarit on ollut niin kuin koomikoita, Chaplinista lähtien. Ja siinä on silloin huumorilla ja sit siinä on se vastapuoli aina. Huumorilla se surullisuus ja näin. Mut joo, kyllä se on tosi iso. Joo, no onko sitten sun mielestä huumorin maailma muuttunut ihmisen esimerkiksi 15 vuoden aikana, että pitääkö nykyään enemmän varoa sanomisiaan tai yhteiskunnalle? Täällä tunnutaan ottaa nokkiinsa kyllä kaikesta, mutta Suomessa? Mutta aika vähän tää on kummikatuun niitä sanomisia noista, kenenkään koomikon sanomisesta. En mä tiedä. Nyt ajatus meni toiseen, että sehän on vaan niin kuin itsestäänkin koomikon omasta niin kuin maailmasta, että mitä haluat. Sano mitä vaan, niin sen takana pitää seistä, ettei vaan tee halvan niin kuin just for cheap laughs, jossa niin jotain luokkaa. Mä itse saanut siitä niin kuin kokemuksen, että oppinut läksyni siinä, mutta siis huumori, onko se muuttunut? On, siis kyllähän netti on muuttanut sitä tosi paljon. Ja myös vähän kertakäyttöisempää kamaa. Sitten on ne klassikot, jotka on hyvin mietitty, hyvin kuvattu ja hyvin tehtyä. Niin. Mutta sitten on semmoista kertakäyttöä, että katsokaa mitä kussa tekee. Kyllä se sille on muuttunut. Ja sitten ihan viimeinen kysymys, että kuka on susta maailman hauskin ihminen? Ja sanotaan vaikka, että Alia ei saa sanoa. Mä en nyt sano ketään suomalaista, koska muut tulee mustasukkaisiksi, mutta tietysti. Mä sanon muun Will Ferrell on musta ihan. Joo. En tiedä mitä, mutta se näppäilee mun näppäimiä. Mun kanssa. Sanotaan vaikka Will Ferrell. Joo, okei. Okay. No kiitos oikein paljon haastattelusta ja onnea kiertueelle. Kiitos paljon.